No mun mielestä on tärkeää olla niin kun vaikuttamassa yhteisiin asioihin ja tää on yksi semmoinen hyvä vaikuttamisen paikka lähteä mukaan. No yrittäjän kannattaa tuoda näkemystä kunnan muihin luottamusmiehiin. Miksi yrittäminen on tärkeää? Mitä se yrittäminen tuo tullessa? Enemmän yrittäjäkunta ei pärjää. No erikoisesti nuorten yrittäjien kannattaisi lähteä, koska he rakentavat itselleen tulevaisuutta ja heillä olisi hyvä mahdollisuus sitä kautta tuoda sekä nuorten näkemyksiä että vaikuttaa sitten koko kunnan tulevaisuuteen. Tänä päivänä aikaa on rahaa ja nopeus on valttia, niin siinä pääsee vaikuttaa suoraan niihin asioihin, mitä ei sitä aina tiedä, onko päätökset oikeita tai vääriä, mutta kuitenkin saa kertoa oman mielipiteensä. Yrittäjien paikka vaikuttaa kunnan toimintaan ja sitä kautta me saadaan yrittäjien ääni kuulumaan kunnan valtuustoissa ja sitä kautta myös hankinnat oikealle tasolle. No kunnan tärkeimpiä tehtäviä on tietysti olla niin kuin tarjota palveluja kuntalaisille ja tehdä siitä kunnasta mahdollisimman niin kuin hyvä paikka asukkaille ja olla ja yrittää ja elää. No tietenkin tämä perusasioita minusta on luoda hyvät palvelut asiakkaalle ja yrittämisen edellytys, mutta kyllä minusta tosi tärkeää, niin kuin tänäänkin kuultiin, luoda hyvää mainetta teollaan, sanoillaan, näöllään ja se auttaa yrittäjiäkin eteenpäin. No, minusta se kunnan tärkein tehtävä oikeastaan on se, että sen asukkaat haluavat nimenomaan olla juuri siinä kunnassa, asua ja tehdä työtä. Ja mielellään vielä niin kuin yhdessä muiden kanssa rakentavat kuntaa. Antaa ihmisille mahdollisimman hyvät elinolosuhteet ja ne viihtyy paikkakunnalle ja tuovat sinne rahaa ja edistetään sitäkin puolta. Yrittäjyys on sitä, mistä kautta ne rahat kuntaan tulee. Huolehtia infran rakentamisesta, kaavoittamisesta ja huolehtia siitä, että kuntalaisilla on palvelut. Toivottavasti kunnat tulevat tulevaisuudessa ostamaan ne palvelut yrittäjiltä.